Entä muuta? Sitten semmoista, kun ihmiset laittelee karvoillensa, kun tahdotaan olla tyystin siisti. Patoahtoa. Noin. Sitten semmoista... Pilleriä. Ei meillä myydä pillereitä. Ei tiettykö nää. Semmoista... Pillentiini... Pilline... Tukka. Ai shampoota. Se jaa. Noin, olkaa hyvä. Sitä se onpi sitten visinkin. Kun ei tuo tukka pysy paikalla millä. Nimimerkillä. Ensi kerta vainensa. Mikä tällä on? Noniin. Nyt se on valmis. Keski-ikäinen, vakavarainen, herrasmiehes. Alku haluaa tapailla naista. Mimmosta vaan, mutta äkkiä. Vastaukset tämän lehden konttuuriin. Nimimerkillä ensikertalainensa. Täytyy mennä ottamaan postimerkki.